Mulle on kerääntynyt vuosien mittaan ihan hirveä määrä erilaisia purkitettuja ruokia ja muita säilykkeitä sun muuta. Ja mä en ole keksinyt niille mitään käyttöä, mutta nyt on se aika. Moni näistä on oikeasti ollut jo pari vuotta mulla tuolla kaapissa. Mä en ole vaan syönyt näitä ja tänään tulettekin näkemään, miltä purkitettu hampurilainen näyttää, miltä purkitettu leipä näyttää, purkitettua munakasta, vanhoja kunnon jauhomatoja teen. Tää ei ole ehkä samanlainen haaste, mitä mulla on normaalisti, mutta mä oon halunnut tehdä tän. Ja tässä mulla on siis edessä 2,1 kilon edestä purkitettuja sapuskoja, jotka mä aion syödä. Ehkä mitenhän ällöttävän makuisia nää on. Aika lähtee. Pup! Ensimmäisenä totta kai aamupalaan. Nimittäin meillä on tässä purkitettua munakasta, ainakin jos käänsin oikein. Ja tää on ollut pari vuotta tuolla mulla kaapissa. Siis tän piti olla munakasta. Tässä on mun munakas. Mikä tää on? Voit sä tarkistaa? En mä tajunnut, että nää on eri. Tää siis näyttää siltä, että tää ehkä on homeessa. Toivottavasti ei, mutta tän pitäisi olla se munakas. Toi on sit makea ruoka, mikä siinä on siinä lautasella. Eli toi vieressä oleva on siis jälkiruoka. Mulla on nyt tää ruokailu jaettu kahteen osaan. Eli anteeksi, tässä mulla on tämä hieno munakas. Näähän ehdottomasti pitää syödä siis kylmänä, koska näin maailmanlopun aikana ei toki ole sähköä tai muuta. Okei, anteeksi. Mulla on tässä, kuten huomaatte, sokeroituja pannukakkuja rusinoilla. Ja mitä tässä vieressä on? Munakas perunoilla ja possulla. Pari vuotta kaapissa tää munakas. Ei missään kylmässä tosiaankaan. Ihan hyvä. Ravitseva pääruoka syöty. Purkitettua pannukakkua. Ja pitää sanoa, että on syönyt huonompiakin pannareita. Tällaisiaköhän säilykkeitä Honi Pakkikin ja muut rikkaat YouTubettajat syö. Ei vielä syödä ihan tätä herkullista leipää, vaan varmasti montaa kiinnostaa. Eli syödään tässä lounas purkitettu hampurilainen. Ahaa. Täällä on jotain paperikääröjä. Nääkin on siis ollut pari vuotta mulla tuolla. Vitsi kun mä en oo ihan varma. Onks tää syötävää. Tän pitäis vielä säilyä 8 vuotta. Mut miksikäs hyvä hampurilainen menis? Tää on keskeltä nyt leikattu ja tää näyttää itse asiassa ihan hyvältä. Tää tuoksuu ihan hirveelle. Siis niinku ihan sellaiselle jollekin säilöntäaineelle tai jotain, mutta on aika herkku tämä hampurilainen. Tästä ei ensinnäkään tunnista maulta, niin kuin, että syöks mä tällä hetkellä tätä sämpylää vai tätä pihviä vai täällä välissä olevia asioita. Kai sipulia tai jotain muut vastaavaa noitten pitäisi olla. Mutta mikä tärkeintä, että vaikka hampurilaisia ei enää saisi mistään, jos te omistatte näitä, niin voitte nauttia edelleen hampurilaisista.
Oikeesti siis näiden pitäisi säilyä 8 vuotta. Kai tän kuuluu maistua tältä. Ja mun siis pitää sanoa, että se ei maistunut homeelle. Et en mä niinku usko, että toi tosiaankaan homeessa oli, mutta ei makeaa mahan täydeltä, joten nää nyt ei ole välttämättä niin jänniä, mutta mä kuitenkin halusin ajatella, että jos maailmanloppu tulee, niin ötököitä löytyy aina. Tässä meillä on oikein maukkaan näköisiä sirkkoja. Mitä ihmettä? Tuliko mulle joku kohtaus? Et jos nyt näitä liian kauan lähtee tuijottaa näitä sirkkoja tässä, niin siitä ehkä vähän upeallettaa, mutta en mä tiedä, että onko se sitten kukaan sirkkoja syönyt aikaisemmin, mutta ne on tosiaan ihan jees. No sitten, suklaa kuitenkin yleensä saattaa kestää aika pitkiäkin aikoja. Mutta tässä mulla on tällaista vähän erikoisempaa suklaata, jota mä sain itse asiassa nyt joululahjaksi. Nimittäin tässä on suklaata, missä on kalaa laitettu tänne. No siis kaikkihan kuitenkin nyt tietää, että kala on terveellistä, niin sitä kun laittaa mihin tahansa, niin myös siitäkin asiasta tulee terveellistä. No niin, eli tässä on tosiaan kuivattua kuorta. Kuoret täällä välissä. Miksi mä saan onks mulla joku aivovamma tosta? Niinku silakan ja joku sirkan risteytys. Mun pitää sanoa, että mä oon pari kertaa kuivattua kalaa syönyt. Ja kyllä se on ihan tuoreena parempaa. Seuraavaksi pitää syödä vähän tällaista välipalaa, niin mä ajattelin, että tässä mulla on purkitettua hirveää. Ja tässä on leipää. Niin tehdään hirvileipä. Toivottavasti tää on sainhan mä sen vihdoin ulos. Siinä on 500 grammaa purkitettua leipää. Otetaan miltä se näyttää. Keskeltä. Siis tää alkuun jotenkin se tuoksu, mikä täältä tuli, niin se oli aivan niin järkyttävä. Tää itse asiassa tuoksuu ihan nyt hyvälle. Jotta nämä mahtavat ruispalat voimme syödä, niin suurimman nautinnon tarjoamaa hirveä. Niin herkullista hirveää. Oi miten mahtavaa. Maistetaas nytten purkitettua leipää ja purkitettua hirveää yhdessä. Leipä varsinkin on ihan jees. Tää herbi nyt on lähinnä, mulle tulee, onko se maksapasteja vai mitä se on? Intistä mieleen. Tää sitten leivässä
yksissä oli melkein 1300 kilokaloria. Tää on niinku... Tää on niinku niin tiivis leipää kuin olleen voi. Seuraavaksi me tässä nää on kai syötäviä. Kyllä. Miettikää, tässä on 50 grammaa. Matosia. Siis niinku tällaisetkään syötävät madot, niin ei nää maistu oikeastaan millekään, että vähän jollekin mausteille. Nää niinku maistuu aika kähähtäneelle. Säästelin tätä tosiaan toisiksi viimeiseksi. Vähän erikoisempaa suklaata taas. Nimittäin tässä mulla on suklaata, mikä sisältää savustettua ja kuivattua poronlihaa. Poronlihahan on sinänsä oikein hyvä kaikissa muodoissa, mutta enpä ikinä suklaan sisällä kokeillut. Oikeesti kun syö tällaisia semi-ällöttäviä ruokia, niin ehkä aivot rupeaa aikaisemmin sanomaan, että nope, älä syö enempää. Mutta tää nyt vaikuttaa ihan hyvältä idealta. Hyvin helvetti, siis tää hampurilainen oli ihan hirveä. Jos mä saisin tällä hetkellä päättää, että söisinkö mä Surströmmingiä vai tätä hampurilaista, niin mä söisin mieluummin Surströmmingiä. Siis joo, pitää sanoa, että tää hampurilainen nyt vaan ikävä kyllä. Sen kuuluu vissiin haistaa ja maistua tolta, eli ei siinä ole mitään vikana. Miten mua voi ällöttää hampurilainen näin paljon? Herra Jumala, se on hampurilainen. Tämä on hyvää hampurilaista. Mulla ei siis oo täällä pelkästään vettä, vaan mehua, koska mä haluan jollain peittää vähän tätä hampurilaisen makua. Jos maailmassa loppuu jonkun takuin hampurilaiset ja nämä olisi ainoat mitä niinku pitäisi syödä, niin en söisi hampurilaisia. Mä en siis tiedä mistä nämä on edes tullut, en tiedä mistä kaupasta on tullut, mutta tilatkaa ihmeessä ja maistakaa. Mä haluan nimittäin nähdä, että kuuluuko näiden maistua ja näyttää tältä. Siis mä luulin, että tää on ihan sellainen niin läpihuuto juttu, hauska haaste. Vähän ehkä oudolle maistuu jotkut näistä, mutta oli aika karseeta. Ja mä en oo siis ihan täysin varma, että voisiko mun kuulunut syödä enää tota. Puhekissa kyllä luki, että se vielä 2028 niin kun on jees. Tadaa! Siinä oli karanteenihaaste tai jotain muut vastaavaa. Eipähän tarvi enää ikinä syödä purkitettua hampurilaista. Sitä ette ikinä tuu näkee tällä kanavalla. Ilmoitusluontoista asiaa myös, että tosiaan kun tarkoituksella vähän niin kuin pidin tätä paitaa ja pitää sanoa, että näyttää pahasti siltä, että kaikki
omat tulevat kilpasyömisjutut on peruttu tältä vuodelta. Sitten ensi vuodella kisataan enemmän kansainvälisesti ja pyritään sinne top 3, mistä mä olen viime vuodesta asti haaveillut ja tehdään töitä vielä enemmän sen eteen. Ja ehkä sitten tänä vuonna pystyy keskittymään enemmän tähän YouTubeen ja yrittää tehdä mahdollisimman siistejä ja hauskoja haasteita teille. Ja vahvamiesjuttuihin, jota löytyy mun toiselta kanavalta. Toi ei yökä. Mulla ei mitään oksennusrefleksiä tuu, kun mä syön suurströmmingiä. Ja harvoin asia tällöttää. Mut toi hampurilainen.